Moro. Mä aletaan kuvaa nyt JJK TV-haastetta tässä. Mä heitän semmoista haastetta, että lauataan vapareita. Mä en ole ihan ehkä parhaimmillani tässä haasteessa. Mut katsotaan. Mä yritän esitellä muutama eri potkutekniikan laukoon vapareita. Mä lauon muutaman pallon eri kulmaa. Ja katsotaan, ottaisiko veska niitäkin. Mulla ei tänään ole veskaa. Reenataan yksi. Mulla on muurit. Muuri tehty tommoista kepeistä. Pystyy tekemään myös kotipihoissa ihan missä vaan, ottaa esteen, yrittää tiputtaa se yli johonkin toiseen kohteeseen. No siinä on täydellinen vapaarireeni. Vapaarireeni vaatii hyvää potkutekniikkaa. Ei ole ihan mun juttu, mutta katsotaan, kuinka monta palloa saadaan sisään noista. No niin, nyt on vaparit lauottu. Ei uponu ihan kaikki sisään mulla, mutta ei ne pelissäkään me kaikki. Pitää vaan reenata lisää. Käykää kokeile, kuka veittää hienoimman vapari. Mä sain muutama upotettua eri tekniikoilla. Kyllä siitä kuvan saa, mitä täällä haetaan tällä haasteella, mutta mä uskon, että meidän seurasta ja muualta Jyväskylän alueelta, tai miksei muualtakin, löytyy paljon parempia vapariampuja kuin mä. Niin kuvatkaa ne, pistäkää tagillä JJK juniorit, niin me tsiikataan kuka on vapari spesialisti.